Tervetuloa minunkin puolesta tähän tiedotustilaisuuteen ja annan tässä meidän vastaanottoyksikön ja vastaanottojärjestelmän tällaisen tilannekatsauksen, joka painottuu ehkä meidän tähän kapasiteettitilanteeseen ja tähän hallintaan. Mutta ennen kuin aloitan, niin ehkä muutama sana tuosta viime syksystä. Esko siihen jo viittasi, minkälainen operaatio meillä oli. Ja itse nyt sopassa myös vahvasti mukana olleena tuossa majoituspuolella sanon, että se oli kyllä aika hurja kokemus. Mä olen sitä tituleerannut joskus, että se oli jopa eksistentiaalinen tällainen työkokemus. Me toimittiin asiakasmäärän nopeasti 10-kertaistuessa niin hyvin poikkeuksellisessa toimintaympäristössä. Me perustettiin liki 200 yksikköä muutamassa kuukaudessa. Ja mä oon monesti sanonut, että jos vastaanottokeskus perustetaan 3 kuukaudessa, niin se on jo aika hyvä ja nopea suoritus. Silloin ehditään katsomaan taustat, kiinteistöt, käydä hyvin läpi, valikoida ehkä kiinteistöjä ja niin poispäin, kouluttaa henkilökuntaa ja tehdä kaikki hyvin. Nyt me jouduttiin toimimaan osin jopa tunneissa ja päivissä. Tämä tarkoittaa, että osin me toimittiin syksyllä suurella riskillä, mihinkään pääse. Mutta tässä meidän saralla on tällainen pakottavuus, että ihmiset pitää saada suojaan. Me ei voida sen asian kanssa vetkutella, että kaikki piti saada katto pään päälle ja siinä me onnistuttiin. Mutta jos mennään katsomaan sitten tämän päivän tilannetta, meidän majoituskapasiteetti näkyy tuossa. Meillä on sellainen 23 500 paikkaa tällä hetkellä vastaanottojärjestelmässä. Aikuisyksiköissä noin 21 500 paikkaa ja alaikäisyksiköissä noin 2000 paikkaa. Ja asiakkaita järjestelmässä on sellainen 23 500. Ja se tarkoittaa, että aikuisyksiköissä on noin 18 700 ja alaikäisyksiköissä noin 1800. Yksityismajoitus, se on meillä laajentunut koko ajan. Eli siinä vuodenvaihteessa 2015-16 meillä oli vähän reilu 1000 ihmistä, 1200 ihmistä ehkä yksityismajoituksessa. Nyt se on yli 3000. Ja se prosenttiosuus, se on noussut nyt jo yli 10 kirkkaasti ja katsotaan miten tämä kehittyy. Se on ehkä omalla laillaan ihan luonteva kehitys. Yksiköitä meillä on tänä päivänä 108 aikuisyksikköä ja 75 alaikäisyksikköä. Tässä aikuisyksiköissä on sitten laskettu jo eri filiaalit, mahdollisesti jonkun vastaanottokeskuksen toimipiste jossain muulla paikkakunnalla ja niin poispäin. Ja käyttöaste tällä hetkellä meidän kapasiteetissa on, jos lasketaan kaikki yhteensä, niin se on sellainen 87%. Vähän vaihtelee, miten sitten aikuispuolella ja aikuispuolella, jos ne erikseen tarkastetaan. Sitten, mitä meillä on jo päätetty, sopeutus toimii tässä järjestelmässä. Mehän ilmoitettiin järjestelmän sopeuttamisesta ensimmäisen kerran tänä vuonna helmikuun lopulla. Sitten ilmoitettiin, helmikuussa oli noin 3000 paikkaa. Sopeutettiin alaspäin tätä järjestelmää. Sitten maaliskuun lopulla ilmoitettiin, se oli noin 7000 paikkaa. Ja viimeinen kierros on ollut sitten tässä toukokuun lopulla, jolloin noin 6000 paikkaa ilmoitettiin, että se sopeutetaan alaspäin. Ja nyt meillä on syyskuussa lakkaa vielä noin 1500 vastaanottoyksikköpaikkaa. Ja marras-tammikuussa tulee sitten se aalto, josta ilmoitettiin toukokuun lopulla, ja sieltä lähtee vielä sellainen 5500 paikkaa noin sitten tästä järjestelmästä. Eli me tullaan nyt sitten tuohon vuoden loppuun siitä meidän ehkä huippumäärästä noin 32 000 vastaanottopaikkaa niin puoleen. Meillä on ehkä 16 000–17 000 paikkaa sitten tässä
näiden sopeutusten jälkeen tuossa vuodenvaihteessa. Toisaalta sitten taas me, sanotaanko näin, että me tehtiin myös paljon talouden paineissa tällainen optimistinen saneerausohjelma silloin keväällä. Ja nyt skenaariot puhuvat sen puolesta, että meillä saattaa tulla tällainen tilapäinen majoituskapasiteetin puute tuossa marras-tammikuussa. Eli tässä näette nämä palkit, ne kuvaa sitä, että kuinka paljon meillä on mahdollisesti vapaata paikkojen järjestelmästä tai puutetta. Ja näette tuossa, että nyt syyskuussa meillä on vielä saneerausten jälkeenkin ja lokakuussa yli 2000 vapaata paikkaa. Mutta sitten marraskuussa, joulukuussa, kun nämä suunnitellut saneeraukset tulee voimaan, niin mennään sitten jo miinukselle. Tämä on eräs skenaario. Mennä sanomaan tietysti, miten tämä toteutuu, mutta todennäköisesti meillä tulee tällainen pullonkaula. Ja sitten taas näillä näkymin näytössä määrät tällaisena jatkaa, niin tuossa maaliskuussa alkaa olla sitten taas kapasiteetti jo aika runsaasti. Ja se tarkoittaa, että mitä jatkosopeutustoimia meillä on tässä suunnitelmissa, niin nyt me suunnitellaan tätä vuodenvaihdetta loppusyksyä silmällä pitää tällaista tilapäistä lisärahoitusoperaatioa 1000–2000 paikkaa. On tarkoitus mobilisoida tarvittaessa, tai niin paljon mobilisoidaan kuin tarve on. Ja tästä me lähdetään, me pyritään operoimaan tänne olemassa olevan vastaanottokeskuskannan puitteissa. Pidetään mahdollisimman pitkälle päätetyistä lakkautuksista kiinni ja myös supistuksista. Ja tähän mobilisoidaan sellaisista vastaanottokeskuksista normaalimajoitukseen soveltuvaa tilaa, josta meille ei sit koidu esimerkiksi lisää kiinteistökustannuksia. Mutta samalla kun meillä on nyt sitten mahdollisesti pullonkaula tässä vuodenvaihteessa, niin kuin näitte äsken, se tilanne siellä keväällä voi olla, että meillä on sitten ylimääräistä kapasiteettia, turhaa kapasiteettia jonkin verran jo, ja kehitys menee edelleen siihen suuntaan vielä enemmässä määrin. Tämän skenaarion mukaan niin me aletaan valmistelemaan syyskuussa jo tällaista lisäsopeutusta, eli tarkoittaa kapasiteetin vähentämistä ja pääosin varmasti keskuksia lakkauttamalla. Ja tässä on aika tietysti vähän vaihtelee nämä, miten me päästään meidän vastaanottokeskuskannasta eroon tarvittaessa, mutta aika usein se on, että se on 6 kuukautta meidän irtisanomisajat ja kiinteistöjen vuokrasopimusten irtisanomisajat. Ja silloin tämä syyskuun lopulla, kun ilmoitetaan, niin se pääsääntöisesti heijastuu sinne sitten maaliskuun lopulle. Eli tämä on jännä vaihe meillä nyt, me toisaalta varaudutaan lisäämään tilapäisesti kapasiteettia ja toisaalta sitten jo pakko alkaa suunnittelemaan saneerauksia. Meidän hahmotelmien mukaan tarve tuossa vuodenvaihteessa 2016–2017 se saattaa olla 8–10 000 paikkaa, jos tämä vielä toistaiseksi virallinen ennuste toteutuu ensi vuonna 10 000 tulijan mukaan. Mutta nähtäväksi jää, niin kuin Esko Repo tuossa sanoi, niin tässä on tulee äärimmäisen hankala ennustaa tänä päivänä näitä kehityskulkuja. No sitten, jos lyhyesti sanotaan vielä jotain meidän haasteita tässä mitä nämä on. Talous on meille iso haaste. Sanottaisiko ehkä nyt niin, että me ollaan meidän vastaanottoyksikössä varmasti suurempien haasteiden edessä kuin ikinä. Että ymmärrettävästi, että monella rintamalla on isoja haasteita. Talous on varmasti talouden paineet yksi suurimmista. Siitä varmasti näitte, kun uutisoitiin sisäministeriön sisäisen tarkastuksen raportista ja mitä toiveita meille esitettiin jatkon suhteen, niitä lähdetään tyydyttämään.
Tämä on hillitön operaatio ollut myös taloudellisesti. Tämä on sellainen 500 miljardin operaatio meidän vastaanottoyksikön osalta tänä vuonna. Toinen on sitten valmius. Samalla meidän täytyy varautua koko ajan siihen, että jotain yllättävää tapahtuu. Ei voida olla tietysti siinä jamassa kuin viime syksynä, että me pikkusen myös yllätetään tässä kehityskulussa. Meillä on toki tällä hetkellä paljon laajemmat hartiat kuin mitä viime vuonna kohdata myös sitten ehkä suurempiakin valmiushaasteita. Mutta tämä on myös talouden vinkkelistä aikamoinen haaste siinä suhteessa, että perinteisesti valmiusvarautuminen ei saisi juurikaan maksaa. Ja toisaalta nyt täytyisi olla sitten eväät siihen, että jos tässä jotain aaltoliikettä alkaa tulemaan. Mutta tätä me valmistellaan näihin asioihin, varaudutaan, että jos yllättävää tulee. Kolmas asia, jonka voisi tässä nyt sanoa, ehkä on turvallisuus. Turvallisuusasioita on myös vastaanottokeskuksiin liittyen ollut viime aikoina julkisuudessa jonkin verran. Meidän vinkkelistä vastaanottokeskuksissa ilmapiiri turvallisuus on ollut suhteellisen hyvä. Tässä kumminkin viime aikoina tulkinta on se, että tässä on nyt yksittäistapauksia tapahtunut. Mitään erityistä trendiä ei ole havaittavissa, mutta samalla sanoisin sen, että me ollaan kyllä tietysti uudessa tilanteessa sen suhteen ja uusien haasteiden edessä, että vastaanottokeskuksissa on paljon kielteisen päätöksen saaneita henkilöitä ja siellä on myös nyt henkilöitä, joilla tulee sitten eteen tämä vastaanottolain 14a-pykälän mukainen tilanne, että heillä on toimeenpanokelpoinen maasta poistamispäätös ja heitä ei pystytä viranomaistoimin maasta poistamaan ja se tarkoittaa, että siitä kun poliisi meille ilmoittaa vastaanottokeskukseen, että tämä on tämä jama, niin viimeistään 30 päivän päästä vastaanottopalvelut lakkaa. Eli meillä on toki nyt tällaisia asioita, jotka tuo uusia ulottuvuuksia tuohon vastaanottokeskuselämään ja ehkä uusia jännitteitä. Seuraamme tilannetta tästä turvallisuuspuolella myös ja tarvittaessa sitten reagoidaan näihin asioihin. Se siitä. Kiitos.